aika monille yrityksille aika syntyy tietynlainen tuskatila digitalisaation osalta. Yritysjohtajat seuraa ehkä muita johtavia toimijoita, johtavia yrityksiä ja niiden esimerkkejä ja parhaita käytäntöjä hehkutetaan ja tuodaan joka puolella esiin. Ja sitten kun ehkä tarkastellaan sitä oman yrityksen toimintaa ja toimintaympäristöä, niin välttämättä ei olla hirveän tyytyväisiä, että ollaanko oikeasti saatu mitään aikaa ja mikä on riittävää, kuinka paljon asioita pitää digitalisoida ja mitä se oikeasti, mikä se tavoitetila, missä voi olla tyytyväisiä, niin missä se oikeasti on. Ja nyt pikkuhiljaa ehkä yritykset on alkanut nielasemaan tämän digitalisaation hypetyskoukun ja monet yritykset on siinä mukana. Ja ollaan myös ymmärretty ketterän kehittämisen, kokeilukulttuurin merkitys. Mutta silti monet vähän kysyvät, että mitä sitten, mitä sillä on saatu aikaiseksi. Ja ehkä yksi syy siinä on, että tietynlainen systematiikka on vähän unohtunut nyt. Et nyt ollaan ehkä menty vähän liikaa sinne kokeilukulttuuriin ja pokkeiluihin ja kokeiluihin, mitkä on äärimmäisen tärkeitä. Mutta se vaatii sen tietynlaisen systematiikan siihen rinnalle kuitenkin. Ja nyt se systematiikka ei tarkoita sitä, että meillä olisi äärimmäisen tiukasti määriteltyjä ja ohjaavia prosesseja, vaan se on ehkä semmoinen tietyn tasoinen raami ja tavoitteellisuus, mikä siihen ketterän kehittämisen rinnalle pitää tuoda. Ja nämä kaksi asiaa on syytä pitää mielessä. Ja ihan liikkeelle lähtöön, että varmaan ensimmäinen asia on se, että pyritään ymmärtämään ne nyt teknologian tuomat mahdollisuudet, mitä kaikkea sieltä teknologian puolelta tulee. Sen jälkeen pitäisi tiukasti raamittaa jonkunlainen tavoitetila, tiekartta sille yritykselle, että mitä niin kuin halutaan lähteä viemään digitalisaation voimalla eteenpäin. Ja tähän mennessä täytyy sanoa, että aika paljon näistä toiminnoista on keskittynyt ehkä siihen jo olemassa olevan toiminnan optimointiin tai tehostamiseen. Ja ehkä vielä niin kuin jonkunlainen aukko laimas mittakaava on sillä, että kuinka oikeasti yritykset keskittyy siihen uuden arvon luontiin, uuden liiketoiminnan luomiseen. Ja taas nämä kaksi asiaa, niin tekemisen ja johtamisen kannalta ne on aika lailla erilaisia ja molempia tarvitaan, mutta on syytä kuitenkin taas tietyllä tavalla erottaa ne niissä toiminnoissa, että mitä oikeasti haetaan.